Seurakunnat järjestävät lapsille, varhaisnuorille ja nuorille monenlaista kivaa toimintaa. Pienille lapsille järjestetään pyhäkouluja. Niissä kerrotaan taivaan isän rakkaudesta, leikitään ja lauletaan ja askarrellaan. Esikoulu- ja alakouluikäisille lapsille pidetään usein lasten ja varhaisnuorten kerhoja. Niissä opetetaan Jeesuksesta ja kisaillaan, pelataan, liikutaan, leivotaan ja pidetään hauskaa yhdessä. Nuoret taas kokoontuvat yleensä nuorten iltoihin ja nuorisokahviloihin. Seurakunta on kaiken ikäisiä varten. Sinun ei tarvitse odottaa, että olet aikuinen ja vasta sitten voit tulla mukaan seurakuntaan. Tule jo tänään. Voit katsoa internetistä oman paikkakuntasi seurakuntien lasten ja nuorten toiminnoista lisätietoa, milloin on ja mitä on. Sitten vain rohkeasti mukaan ja saat lisää hyviä kavereita sekä kivaa tekemistä turvallisessa ja mukavassa porukassa. Jumalan valtakunta on lasten kaltaisten valtakunta, joten tervetuloa mukaan.